Niin, meillä on kolme vahvaa brändiä. Tikkurilla lisäksi meillä on Tex ja Fincolor. Ja tässä taloustilanteessa tietysti on tärkeää, että pystytään hyödyntämään kaikkia näitä tuotemerkkejä. Ja me pyritään erityisen aktiivisesti tietysti tätä tilannetta hyödyntämään niin, että saataisiin ehkä jopa hiukan lisää markkinaosuutta tämän vaikean tilanteen ja talouskriisin aikana. Ennen kaikkea hinnoittelu on tietysti keskeistä. Meillä pitää olla tuotteita kaikille kohderyhmille, kaikille kuluttajakunnille. Ei ainoastaan niin, että me myydään sitä tikkurilaa, joka on kaikista parasta ja myöskin kaikista hintavinta, vaan meillä pitää olla tuotteita myöskin sitten niihin muihin hinta- ja laatuluokkiin. Yrityksenä Tikkurilla on osallistunut aikaisemminkin. Henkilökohtaisesti tämä on mulle ensimmäinen kerta. Ja on todella, todella mielenkiintoista ja miellyttävää olla täällä. Tämä on paljon isompi tilaisuus kuin mitä kuvittelin. Ja niin kuin äsken totesin, niin me nähdään nämä vaikeat ajat myöskin mahdollisuutena. Eli niin, että pystytään ottamaan lisää markkinaosuutta, jos ollaan aktiivisia ja toimitaan markkinoilla viisaasti. Eikä missään tapauksessa niin kuin vähennetä resursseja, vaan pikemmin lisätään niitä. Ja mä luulen, että osallistuminen myöskin tähän tilaisuuteen viestittää sitä, että Tikkurilla on pitkä historia Venäjällä. Me ollaan oltu täällä yli 50 vuotta ja me aiotaan pysyä täällä myöskin tulevaisuudessa. Ollaan hyvin sitoutuneita tähän markkinaan. Halutaan aktiivisesti näkyä ja olla esillä kaikissa mahdollisissa isoissa tapahtumissa, kuten tässä tänään. Kyllä aktiivisuus kaiken kaikkiaan varmasti on tärkeää. Eli se, että ei nyt missään tapauksessa niin kuin hävitä näkyvistä, vaan pikemmin päinvastoin hyödynnetään sitä tilannetta, että aika moni kilpailijoista ehkä saattaa pienentää panostuksiaan näillä markkinoilla, ja silloin suomalaisyritysten ehkä kannattaisi harkita jopa panostusten lisäämistä ja ennen kaikkea panostusten kohdentamista oikein. Tässä tilanteessa varmaan suomalaisyritysten kannattaisi harkita jopa panosten lisäämistä, eli mä näen, että saattaa olla niin, että jotkut kilpailijoista saattaa vähentää panostuksia, ja silloin tavallaan ilmaherruuden saaminen, isomman näkyvyyden saaminen on ehkä hiukan helpompaa kuin niin sanottuna normaaliaikoina. Ja kyllä me ainakin nähdään niin, että vaikka rakentamisklusteri tietyllä tavalla on ehkä vähän alamaissa tällä hetkellä, niin se remontointi, joka meillä kuitenkin on valtaosa liiketoiminnasta, ehkä noin 70% meidän bisneksestä on remontointiin liittyvää, ei uudisrakentamiseen, vaan remontointiin. Ja se edelleenkin tuntuu toimivan. Ihmiset edelleenkin remontoivat asuntoja, ja se on tietysti hyvin järkevää, koska asunnoissa on iso pääoma, iso rahamäärä kiinni. Ja tuntuu siltä, että ainakin tämmöinen kodin kaunistaminen ja pintojen suojaaminen näinäkin aikoina on ajankohtaista. Kyllä, ja tietysti Tikkurilla, kun on 50 vuotta ollut markkinoilla, me ollaan nähty hyvin erilaisia tilanteita. Toki tämä nykytilanne on hankala, ei sitä voi kieltää, mutta on nähty kaikenlaista ja on myöskin nähty, että se markkina aina sieltä nousee. Ja täytyy muistaa, että maalin kulutus kuitenkin Venäjällä on vielä suhteellisen alhaisella tasolla, noin 6 litraa per asukas, kun se esimerkiksi Pohjoismaissa on noin tupla siihen nähden, selvästi yli 10 litraa. Eli kyllä me nähdään täällä iso potentiaali ja halutaan olla hyvin sitoutuneita tähän markkinaan jatkossakin.